Tämä on Raili Tuovilan kirjoittama runo. Usva nousee joesta, aika heijastuu sen pintaan. Kuvat kulkevat kuin virta, hipaisten muistojani. Usva muuttuu pisaroiksi, ne helmeilevät kädelläni, kuin kimaltelevat hetket elämässäni. Joki jatkaa kulkuaan, virta kannattelee ja kuljettaa. Minun vieritykseni oli niin pientä. Rosoinen kivi vaihtoi paikkaa. Kuljetin sitä palan matkaa. Maailma on ennallaan. Joki jatkaa kulkuaan. Täällä oli runoilija tässä. Mm-hmm.